Moikka lapsukaiset, tämmönen pieni hauskaa syntymäpäiväkirja luen teille. Tästä edestä teille. Kalli-isänen eläimet näette. Tässä isäntä itse on pellolla niittämässä. Heippa hei ystäväni, huutaa hän. Tänään on syntymäpäiväni. Tiedättehän herkkuja saatte kaikki. Eikä suotta. Täytähän tänään 30 vuotta. Kauroja saivat Hepo, äiti, Virma ja pirteä varsa, vastasyn ristitty Kirma. Mansikki, kelpo, lehmä ja vasikkasen saivat myös rehua kopallisen. Kukko ja kanat ja viikonvana poikaset olivat myös kohti kylläiset ja ankkaperhe lapsinen sai varmastikin kylliksään. Pörrikoira maahan kaivoi luunsa, sai kissaperhe kermaiseksi suunsa. Työn tehtyään Kalle lähti kotiin päin ja toisilleen eläimet nyt haaveilivat näin. On kunnon mies tuo Kalle isäntä, nyt kiittäkäämme vuorostamme. Vuorostamme häntä. Me kirkkoon hänet viemme vaunullaan, niin teemme vahvisti varsinkin innoissaan. Minä maitoa isänän perheelle jaan, sanoi lehmä. Minä myös, sanoi vasikka aikanaan.